Moro YouTube, se on MR Veikkamme tässä. Tää on random 360 video, tää kertoo. Tää kertoo 400 hansosta, jotka vihaa toisia ja haluu tappaa toisensa. Joo. Ai niitä oli FFA, mä tuun kuole. Omega Low Jebet is triggered AF. Triggero. Tarkoitatko you know the way tyyppiä? Do you know kyllä, kyllä jebet. On rauhan teki, älkää tappako mua. I come in peace. I really come without peace. Älkää tappako mua, please. Bitchilla. Tää kuvaus ei kyllä sovi mun koneelle tällä hetkellä. Please, älkää tappako mua. Oikeesti. Uusi, tähän susta on vaan helppoita. Hei, please! Please! Vitsin laki! Oikeesti, please! Joo, joo. Miten tää on mahdollista? Mä sain yhden osuman. Mitä? Ei, hyvä Nikke! Ei. Se on mahdollista, Nikke. Se on mahdollista. Koska Hans on Master Mukki 8669. Peace! Se siitä rauhasta kivikatto. Easy clap, kuule. Ilman sotaa ei ole rauhaa. Okei, okay, voi peace! Olla. Peace! Oikein, kun toihan on totta, toihan on totta. Tai ilman sotaa kivikatto. Peace! Tässä pitsä. Oi. Pihalla sitten. Okei. Okay. En mä kauhean. Joo, häivy. Häivy. Apua, missä sä oot? Niin, häivy. Toinen häivy. Apua! Ei. Kaikki triolia, hyvä. Please, don't move! Please! No, I come without peace. Please! No. Please! En mä puhu nyt tankkitriolle. Ei rauhaa täällä. Mä menen sulkee säle kaikki. Eeeh. Tutsna. Vedetäänkö se seuraavaksi En vaan osaa. Kyllä osaat. Sä oot paras meistä kaikista. Nimenomaan. Please! Ilkeä puuka. Please! Kuule, ei mitään rauhaa. Mä keksin sulle uuden haukkuman jo. Puukatto! Nyt mä oon kunnon prätkäjengiläinen, kun mä haukun kaikki ja roustailen. Jere, ei jep. Ei tota pitänyt. Oh, sinne meni. Sudet. Mä en näe ketään, mut please. Eiku please. Peace. Oh shit! Aha. Missä se on? Ihan oikeesti se on liian vaikea vastustaja. Miten sä ees menit tuolta? Omega Lul. Voiks sä opettaa mua?
It's my little secret. Eli ei. Please. Musta tuntuu, että mä en osaa tätä Hansu-juttua. Vielä seuraaks boss, merci. Hei tankitrio, please! Mä haluun taistella Ikenkaan. Ah. Moi. Toi laki on niinku tosi kiva, hei. Oikeesti, please, uskon. Mä haluun... Pasialat on ottava. Ne kaikki ootte pelannut niin paljon enemmän. Minun se muuten... Milloin te kaikki tuutte tota, mulle animoimaan ja äänittää sen Pasi ja Latte-animaation? Minä voin tulla. Mikä on? Saks mäkin? Joo, mut mikä on? Viimeistään kesälomalla. Mä voin olla kuule ihan mikä tahansa. Mä voin olla Latte. Okei. Okay. Saan semmosen äänen aikaa. Sä pöllit mun tapon! Mä pöllin sut. Mut teidän pitäis... Mikä pitäis tulla auttaa mua siinä animoinnissa? Nikke, sun ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin piirtää. Mä haluan olla osana Pasialaten. Meillä tässä videossa kertoo Pasialaten suuri tarina? Ei. Joo, kertokaa mulle niitten tarina. Mä haluan olla osana. Voi kertoa joskus. Mä en oo ihan alkuperäissä tarina, mutta mä koitan päästä niin virtoituottajaksi. Mä haluan olla äänittäjä. Ei kun äänit. Näyttelijä. Niin muuten se meidän yhtiön nimi ei enää oo Pasialate vaan Ultimate Jonnet. Aha. Pitäskö tehdä uusi kanava siihen vaan? Ei. Kipi katso missä on sun videot. Ja sama tankki Triolle. En mä jaksa tehdä niitä. Mutta se mä sanoin myös Laurille. Tankki Trio! En ole varma. Trio takki! Herranjumala, mä sain sen Nyt rauha kai! Mikki ei vitsit. Mä meen hakkan. Mitä? Sori. Se oli niin läppä. Mä oon mun se toisen. Eli jo kaksi kertaa tässä pelissä käynyt silleen. Mua ei kiinnosta kukaan mun paitsi toinen. Mistä te ootte, kun mun lagaa niin paljon tai kuvauksia takia. Mutta siellä. Mä saan videon. No niin, nyt mä sain mun koskon. Sunnun. Oi vitsi! Ihan oikeas tankki, te Riossa on kill. Ei! Ei juokse siihen suuhun. Olo ikäärmeitä, mennään tänne. Vamput. Mä tein sulle saman, mitä sä oot tehnyt mulle 247. Että mä vaan ilmestyn yhtäkkiä sun selän tahti ja alkuun päällä. Varo MR veikamme takana. Hyvin sanot niinku, tapat mut ja sit varotat. Please! Miten sä ees näit mut? Sori. Tyyli. Eikö mä... Ei! Miten Nick? Mikke? Meidän pitää kyllä tän jälkeen vetää vielä videoja, Pepa. Samas videos kuule. Sama video. Mä teen semmonen video, missä mä vaan käyn eri meidän keksimiin. Kertokaa mulle tosta Pasittajalla. Se on hyvä, se on hyvä saris. Mä en oo alkuperäistuottaja, niin se on vähän mahdollista. Nyt tuupa ja Hinhuki tuli tähän. Nyt lähti, okei. Ei! Mitäs se? Mun tappoja. Mitä? Ei! Oh. Mä miks sinä en varata niitä on rakkaan? Joo! Oikeesti! See through the dragon's eyes.
sain tapettua. Ui. Mä oon tyytyväinen. Mä ite tykkäsin skatterista enemmän kuin tässä. Kaikki perässä. Joo, niin minäkin. Koska skatterit jalkoihin ja sit. Niin siis se oli sentään paljon reilumpi kuin tää vitsit vaan niinku pystyt spämmiä. Mä tapoin kaikki peräkkäin, mä oon tyytyväinen. Ei kai kenellekään ei tullu yllätyksenä, että mä oon viimeinen. Minulle tuli. Mä luulin, että mä olisin ollut. Siis tää on just tää, kun niinku joku vaan saa ton Stormarovin, sit se vaan vitsi ampuu kaikki niinku sarja tulella. Mistä sä tulit? Mistä sä voit tietää, että mä oon siellä? Ihmisillä on tämmöset jutut nimeltä silmät, niin mä käytin niitä aika usein, niin mä oon huomannut aika hyödyllisiä. Kannattaa sunkin kokeilla. Hei. Joo, aina mä teen sen 50% damage, sitten joku vaan tulee jostain seinän takaa ja ampuu se. Niin mut mua vaan ärsyttää se, että sä vaan tuut sieltä kaikkien selästä silleen Jaa. No itse mukaan tuu. Miksi tää logi? Mä en... On tyytyväinen taas. Nyt mä haluun taistella Niken kanssa, älkää tulko häiritsee. Pakkitriä tuli häiritsee. Niinpä. I am already dead. Ihan oikeesti, miten sä meet tuolta? Nyt! Mua ei kiinnosta ampua ketään, mä vaan haluun kokeilla tota juttua. Ai joo! Kiinnostaako sit se, et sua ampua? Aika siisti! Aika siisti! En mä muuten sanoa, että itse Stormarovioihin oikeesti. No mitä? Maha. Mut jostain syystä lagaa ja pätkii aika paljon tää. Tää niin tulee... Silleen, että FPS vaan yhtäkkiä tippuu. Okei. Jostain syystä pingi pysyy koko ajan satasessa. Hello. Hello. Mut hei Lauri, älä tapa sitä, mun pitää aina olla sun viimeinen tappo, muistatko? Ai niin joo, no niin, let's go. Missä oot kuule? Täällä, missä. Veikka, älä kuole. Sen on ihan pakko olla semmonen kattotappo. Eihän. Ja se oli kattotappo. Miten niin? Mä tulin sieltä katolta ylhäältä. Aa, siis. Okei. Kertokaa nyt Pasi ja Laten tarina. Olipa kerran joskus kutosluokan alussa 3 poikaa, jotka halusi tehdä joku hauska jutu sarikseen. Sitten meni nurkkaan ja alkoi piirtää. Siitä tuli yhtäkkiä joku suosittu juttu ja kohta sariksi osata loppuu. Okei, mä kysyn tarkemmin. Mikä on Pasi ja Late? Pasi ja Late on sarjakuva, joka kertoo 2 jonnesta, jotka jonneilee Pasilassa. Mikä toi Pasila on? Mä en oo kuullut Pasilasta vielä. Pasila on kaupunki,
joka sijaitsee yhdessä maassa, joka nimi on Napila. Kertoo tosi paljon, hei. Siis se sijaitsee kaukana Itämerellä. Kuka ei tiedä sit. Paitsi ne. Siis mikä on Pasila? Se on kaupunki. Pitäisikö sen olla semmosessa maassa kuin Latela? No, Sampa on Pasila. Sen maan nimi on Napila ja se on nimetty etanoiden jumalan mukaan. Aha, niin joo. Niin, jos muistat Napin. Ja sit siinä on ahmoja. Sitten alienin nimeltä Jari. Se koulukiusaaja. Ja sitten on Pöhö, joka sanoo Pöhö! Ja sitten siinä on Tuomas, joka on 2018. Ei. Ei, please. Right. No ennen ollut tässä mapis. Voiks mä vaan kierrellä? Mä en tiedä, miksi sä et oo ollut tässä mapissa. Mm-hmm. Ei kun... En mä oo koskaan. Sen hevästikään et oo mennyt deathmatcheihin ikinä. En mä oo. Fight. Me kuule mun aimi. Mä haluun mennä siihen vihreeseen juttuun. Mä haluun mennä siihen vihreeseen juttuun. Tärkeä tappaa kompaa. Please. Mä puhun sulle. Okei. Tämänkin. Älkää! Vihreä juttu! No tästä huomaa kyllä, että Lauri on ansainnut sen kultisen aseensa. Ja tää mun lagi on ansainnut paskin pelaajan mitallin. Mä oon ansainnut oudoin palkinnon. Oho! Mä en tiedä miten mä osuin ton kumulvin silakan. Okei, mä en osaa imaa. Vai munkitta? Ei sillä voikaan. Eiks mä saa XP:tä, koska mä vaan oon trampoliinilla? Okei, mun aimi on ihan hirveä. Eipäs. Ja mun lagi on hirveä. Parempi. Seems like we can count on agreements. Ja Lauri, mä huomasin kyllä, että sä et ottanut tässä tossa äsken tosissas. Megatappo. Mä edes otan tosissani ja mä oon silti kaikista huono, mä en sano yhtään tappoa. Okei, mä en edes mene tapasta kivikattoa toi palkkiksi try. Okei. Try hard alert. Ei vitsi. Ei kun siis kivikatto. Hei Veikka, SM on disabled, miksi ihmees? No, arvaa. Tää on video FFA. Okei, mä en osaa täältä ollenkaan. Onks se oikeesti vaan siitä, ettei oo SMG:tä? Aha! Joo, nyt. Sit down. En ihmettele tota sit down. Niinku tyyppi on kultasen aseen ottanut kyllä. Voitteks te päästää mut taas rampalle? Ei. Ei. Pilasin takkitrikkopäivä. No en oo mistä. Mä oon niin... Kato toi. Veikka. Toi kilka läppänäkönen. XD. Mä oon kaadun tohon ja otti mäkin päälle. No one can hide from my sight. No one can hide from my... Okei, mun pitää lopettaa toi. Mä en onnistu nyt ollenkaan. Mitä? Siis... Mulla näkyy, sorry, että se oli headshotti. Mä jostakin tuu damagee. Ei!
Let's try that again. Moi. Kiva tää lagi, kun mulla yhtäkkiä nousee niin 200. Kivi katto, mä oon vaan sanonut, että oot tryhardi. Mä en osaa pelaa video vielä muulla. Sä paikas kuvaa trampalla. Mä huomaan. Mä tippuin. Okei, toi oli aika hieno sotti. No kato killcamin. Tai sit kato vaan huomenen video. Moikka. Moi. Okay, ei. Aha! Kivi katso siitä. Päättää pölliin, okay. Tapon siitä. Mä en oo yhtään iloinen. Oh shit! Ai siellä sä oot. Oikeesti on itki onnellinen, kun mä saan tapettua. Tankkari jo. Huomaa kyllä, että on pelannut komppia sen verran, että on hankinut kultaisen asen. Se mikä tässä tekee vielä nauttisempaa on se, että niin mä oon ihan tehtyä. Okei, kuinka pitkä sä tuossa seisoi? Aika pitkä. Ja aika pitkään tunti myöhemmin ampuneet. Mä pystyn osumaan vaan silloin, jos sä keskityt muhun. Ja silloinkin se todennäköisesti on se, että saa ammut mut teko. Ai tässä ei oo SMG:t! Ei. Nyt koosta huomasit sen. Nimenomaan. Me just juteltiin siitä, että SMG on poitettu. Sit saat vaan ei! Paljon HP sulle jäi. Okei, tos tulee play of the game, tos tulee. Jos tos ei tuu play of the gameä, niin mä en tiedä mist tulee. Eikä, jos tos ei tuu play of the game, mä voin vaikka seivaa sen, siis vaikka lähettää sulle. Mä katsoin sen kirkkävin, missä näkyy ne kaikki tapot, et sinä kyllä videolle. Kaikki yes. Jotain jostain syystä korruptoituu tää video. Jos tää korruptoituu, äkkiä. Entä jos mä saan play of the gamein? Mä en voi olla tosissani, jos mä saisin play of the gamein. Ja sit kaikki suuttuis. Mä vaan tykkään tästä rampasta. No ei se ikinä suutu mulle. Mulle se suuttu ja se ei suuttu sulle. Aha, toi päästä tulee. Oi. Aha! Tulit siitä selkeään ruottalaiseen tyyliin. Tai pitäisikö sanoa torpionilaiseen tyyliin? Hei. I see you, what are you doing, kivi kattoaks te? XD. Ei melkein! Aha! Hyvä, kiitos tankkitrio. Mä nyt sulle mitä ole hyvä, jos on. Ai takanakin! Please! Mä en tiedä, mikä tää mun aimi on. Mut silti tää ajaa tää. Mut sitten joskus tulee tolleen tyyppi on lähes paikoilla ja mä en osu sitä päällä. Mitä kaikki juttuja tässä on? Mä oon huomannut sen, että tässä ei oo SMG:tä eikä granaattia. Venom maini, ei granaattia. Nyt! Know your things! Missä sä... Onks tässä myös sen tyrki? On kyllä, että... Se on. Nattiskuut. Ja sitten on... Eikä, miten, miksi et vaan kuolla? Mä menin puolemaan, mä olin sut kiinni, mun aim oli niin hirveen, mä tarvitsen tapettua sua. Siis, vaan vitsit, kun keskittyy randomiin, sit se vaan koetat vain seuraa mua, jos ymmärsin oikein ton sun puheen. Silloin kun mun aim on hirveä. Ja sitä... Apua.
Mä en oo täs SM vielä yksin. Ei, kuka täällä ampuu meitä? Kunekaan. Mitä? Ai se on siinä! Eikä lopeta! Mun ja randomi oli 1v1. Sä tulet aina kaikkien muiden. Oikeesti, sä tulet aina ja ihan kaikkien muiden 1v1-siin. Ja miks mä en saisi sit tulla sun ja randomiin? Kerro. Koska mun 1v1-set on pyhä asia, kuule. Aha. Jaa. Okei, okay, mun aimi on jossakin ihan muussa universumissa tällä hetkellä. Joo, siis silloin kun mulla aimi on sun, joo, mä en oo sun yhtään, siis kerta kaikkiaan yhtään. Silloin kun me... Silloin kun mulla on aimi normaali. Mulla on aimi normaali, mä asun ehkä yksi. Silloin kun mulla on aimi hyvä, niin jostain syystä mä asun koko aika pää. Mulla on vähän sama, melkein. Ainakin arvoa jos. Miks te kaikki tappelette? Omegoi! Mä vaan kattelen teidän tappeluita. Infrasaitil, nyt se loppuu. Miten niin? Ei taisi kyllä täällä kyllä vielä, ja aha! Please have a mercy on my soul. Miten mä osun näin läheltä? Hey, please! Siis, jos mä näin oikein... Mitä? Random, mä näin. Mä katson kiirkäviin. No, mitä sä näit? Mitä sä näit? Mä näin sen, että molemmilla kanssa sen verran paljon, et sä muka et sun mua kertaakaan päähän, vaikka sen pitäisi. Ihan oikeesti, mä ärsyttää. Oikeesti. Hyvin, opettakaa mua. No, pelaan Vidovi Quick Playssä, niin siinä tulee harjoitusta, usko pois. Silloin kun mä pelasin videon, niin mä oikeesti vedin aika paljon niitä triple killei. Moi! Saanko mä tankkitrion? Joo. Please! Ei. Oisinpa mä ladannut pitää. Onks mä oikeesti niinku kehittynyt jonkun verran? Please! Apua! Help! Apua väistelen! Omegoi. Miten sä asut? Jumpro. Mä oon surkee. Lopetano. Vitsi, mikä tää laki on? Vitsi! Vitsit. That lag. Aha. Ja. Mulla on 3 pingin. Tää on munkki mies 69. Tosta ei puhuta, okei. Puhutaan. Puhutaan ajan loppuun saakka. No. Usko, milloin aika loppuu? Siis puhutaan kommenteissa. Usko, niin Matias. Kyllä. Aha! Häh? Jos tankkitri oli tossa, kun katpala on. Let's try that again. Ei. No tankkitri jo. Niin. Oi ei. Musta tuntuu, että mä oon vaan maalitauluna täällä. Niin minustakin. Minä olen ampuva maalitaulu. Jee! Mä oon huomiota herättävä maalitaulu. Ainakin Laurille. Kuten näette. Eikö mitä kivikatte? Joo.
Missä? Missä? Skerdras! Skerdras, mikä? Mikä tää lagi on? Mikä mun FPS droppi? Missä kaikki on? Mä pelottaa! Hän ja Veikka pitää olla mun vika tappo. Mä unohdin kokonaan. Veikka pitää olla mun vika tappo. En alapuolella. Vikat on alapuolella. Mä ammuin vaan kivika katon ja randomin vaan. Okei. Okay. Oh, yeah. Mä muistan tän. Hei, Lauri! Lauri! Älä! Älä tii! Joo. Veikka, kai sä kuvasit tän. Veikka. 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 Hän. Hän. Boomensä! Boomensä! Boomensä!